Kyllä. Meinas mennä pelaamaan. Meinas ohi. Vittu. Yes! Tää osuu puuhun. 5/5 akku tyhjä. Kohta lähetään kiekolle. Päivää. Tämä on tämmönen tänään vuorossa tämmönen kakkoskauden aloittajais extra special jakso. Elikkä Vodka Master Special. Tiimi Kilipona lähetään tuonne Tarinaan pellomaan. Pelataan sille, että vodkamestarit 2 on niitä ja no, yksi vodkamestari ite on ja Yksi ainut oikein. kaveri ja sitten on Team Fat Guy. Katsotaan miten se onnistuu tuo joukkuepeli. Tästä me lähetään ja kehä on kuumimmillaan, niin Älä syö. Ei siis. laitetaan pikku jäätelöä. Kevyt mehuja tämmönen. Tällä me huitan näin. Eipäs ne mitään, niin palataan kohta puoliin tuolla kentän puolella. Sieltäpä ne tulloo. Vodka Master. Special jakso. Tulloo. Dannani. Mikä tulloo? Special jakso, kato. Eihän ne. Mikä tulloo? Siellu. Mikä se tiimin nimi on nyt? Team Vodka. It's time for the vodka dance. Tyttöjen juoma. Täällä Team tyttöjen juoma. Sitten sitä on siellä läski. Sitten on toinen. Nää vaan seljuttu. Suotta vähän olla. Kyllä Ellämi. Sieltä ei sinne mitään. no ei minun paljon tarvitse Miksi sun parantaa. nyt? Nää, rinkeli. Tää on täätelään. No on se. Ei ollut ihan. Ei se ollut ihan täydet. Jäikö kaikki bossin harttiin? Kyllä, nyt kävi nää. Hiipivät. Ai. Rakkeen minä haetan vielä harjoittaa. No, Eka heitto on vähän pettymys molemmille. ihan perseen. Vaan korjattaa asiat siitä. Se on parempi. Eli sua. Ai, kun lähellä. Ei. Liian kova. Se on hyvä. Vittu tää lentää. Ai. No tuolta on hyvä heittää kyllä. On. On se parempi kuin mitä kaikki. Vittu. Voi, kunhan vaan ei niin Eemeli heittäisi just samanlaista, niin kaikki on hyvin, kunhan Eemeli heittäisi samanlaista. Tää vittu homo heti korriin, saatana. Isonen mahonen päivinne. On se varma. On se vaan varman näköistä. Se on huikka vaaripullosta otettava siinä vaiheessa. Eikä tunnu pahaltakaan, kun 4 heräsi ja kahtumaan sitten. Saantlusin paska peli. Siitä väälä 5 lähtö. No ei sillä nyt niin se. Niin se muuten onkin. Perkele. Minä voin hetkeä. Missä se on koko viikko? On! Kierrepuut, kierre. Yes! Eikö se ei mukaan mihinkään? On! Se on täätelläni. Tuolla on liikko oikealla.
Lähti se optimal. Tein Converse Special. Hardcore motipilettiä. Ja puut. Pakko kyllä. Kato, niskakarot enää ajaa, mutta huolella päässä. Näkkiiköhän kamera? Meleekö ne teleet tossa? Onhan se. Ei helvetin kun Eikä siipiä. noin täydellisen saa. Se jää sellaiseksi vähän huolelle puolelle. Yes. Vittu. Ei joo. Ihan vittu hyvä, mutta asuu tuohon puuhun. Mulla epäonnistui käännöstä täällä. Onpa hyvä. Ja se puudut. Onpa kyllä. Sehän oli paras. Se on paras. Oisin. Ai. Kato. Optimal. Perkele! Hyvä. Viikko. No, ota. Pysähty siihen. Vittu. Ei sitä mieli paha. Hyvä. Voi. Tämä on niin Ai. As heiton. Muuten vaan homo. Sieltä vaan myyrät pelasti perkeleen välälle kumissa. Äitikmäinen kataaja. Manaa. Vittu tämmösen jolla kämmellä. Meni kyllä niin läheltä. Ai. Anaalimestari nyt lähtee sinne näyttämään. Mitenkä se lähtöisi? Kyllä lähti niinku kyrpä saatana. Kunhan ei mutkan taakse. Kunhan ei. On kyllä käsi niin kippute. 0/5 on tällä hetkellä. Mulla on se laukkua. Ai. Perkele. Voi jumala. Ei tarvii putaa. Hätä se on vähän sana. 5/5. Elikkä käydään rinkelillä tähän väylälle 8 tiellä Siilijärven Tarinaharjussa, niin tuo optimaalinen kiekkovalinta. Se on se, minkä Henkka heitti tänään sinne päikkoon mitään lampua. Aiku haida vaan sinne. Emelle mitään taakatemppuja tähän heitti. No ei oo kyllä nyt. Mä miettii, että on myöhemmälle. Selvä. Ei tällä kertaa muuta. Piiru. Vittu, mulla on vettä 2 litraa. No niin, siinähän on taakatemppuja. Nää osu puuhun, homo. Pikuhin. Ai! Ai! Henkalle jäänyt. Tuonne kato puu. Hyvä. Ei tää on Liljala putin tuo paarin paikka. Vaan hei ai! On kyllä 5/5. Tää on teillä sen. On optimal. Pomppo. Pomppas. No eipä oo huono, jos ei asu. On hyvä. Todella. Vähän matalampi. Mikä? Tulo. Tuo oli ihan paska. On sieltä hyvää kyllä, tuoltakin piästä korille aika helposti. Perkele! Erittäkö me kommentit tätä minun paikasta? Onko kommentti? On se Samulla parempi. Hiljoo! Ampuit kova eri jäi. Vittu mikä lusu. Hohoho! Ja minäkin haluun vehkotua. Ihan paska ja käsi lähti irti. Se on hyvä, ei osu. Vittu! Vittu! Mikä? Mä oon läpi. Ei mennyt läpi. Hyvä. Voi vittu! On pillu voit. Ei voi huonommin ennen mennä peliin. Kyllä aika huono. Ja kummattiin varmalla. No niin, siinä. Ei. Nyt on painetta. Mikä vittu näissä on? Kato, näin vaan. Useimmin tapahtui. Tuplapuki.
helpolla välillä. Se on ihan normaalia. Tässä otetaan poikia yksi kiinni. Nyt oli kyllä. Kyllä vielä tuolta vituun. Ei oo. Aina minä nyt puuttua. Näköjään. Yes. Melekki. Ai. Ahohohon. Yes. Nyt on niin semmonen pullo, että se ihan siinä ei paljon ole jäljellä tuossa. On tämä puoli. Puolilla. Minä arvostin sitä. Ei ole kyllä Tämä on sitä laimeta viskiä, mistä sinä tykkäät. Ei Ai, se nyt. savuviski. Ollenkaan. Joo. Ei nyt kyllä tykkävissä. Miten maestro? Siitä näyttää nyt pientä rystymallia katanalla. Hyvä. Yes. Eikö se tulloo tuo saatana? Ihan vielä kulmakki. Homos nää on. Jättä hitsua kuitenkin. Se on hyvä. Se on hyvä. On! Hyvä! Ja eek! Ylös. Hän löi sinne missä minun. Tää on tämmönen golf-rive tuo. Rageena. Kuha ei! Kuha ei! Kuha ei! Varo Jone. Lähes kahtona Jone miten suuttuu. On hyvä! Tähän alkaa ihan täytellä. Jaha! Nyt on kyllä Mika Halavari saa. Mikä on tämä? Mikä on tämä? Hyvä, mutta korvia. Oli kyllä lyhyt. Ei. Annaks mennä pois. Minä luulisin, että Mikko on nyt siinä harjoitella. Olo se hyvä. Ohjelmistossa Putron käärmetanssi. Alasti. Eikkät alas kumminkka. Ja Putro kaikki antaa sinun harteille. On hyvä veikku. Kyllä se sieltä päässä jatsun. Männöö korille. Kyllä. No ja se on. Sorsa siihen lentikylykkiin. Raatipsi, tiiperti. Tiiperti heitettiin tuolta käättiin tuolla vähän allalla. Sitten se kumminkin kumitteli tuolla yllällä. Saatana sua ees vaari. Voi kyrvä. Nyt alta Kyllä nyt huikkoa vuottii mies. Kuivaa muuta ilma. Perke. Pana sisään. On se 5/5. Taitko sinä vuorosta? Minä paataan siitä sellainen pers. Makiat. Tuntuma. Ja mä tuonne kun se läskikö lähtee, niin se on hänki pois. Mua on sortuma tullut. Kato! Hei! 5/100. Pro put. Mikä? Pro put. Tähän bokseritilassa yksi hetki. Ei lähde kieltämään tarpeeksi aikas. Korkia on ja mehtää tää siellä. Musta mäkkiin mennä. Ei oo hyvä, ei oo. Mennä mehtään. Kaikilla on vähän paska. Poariputti on Team Fat Guysilla. Oh yeah. Special. Tässä on se hikitys. Tää karkkoo. Siitäpä lähettää
16 väälä silloin kun kyrväs. Ja on kori alla, kato. Puuhun. Ei, kuortta on. Parempi kuin tuo henki. Ihan kori alemman. Yritä vaan aika koriin. Huijas mode. On! Vittu! Saatana! Homo. Vittu! Eikä nyt on hardcore modeissa olla ja voittoa haetaan ja väillä 17 erittäin pitkä hyselä. Vittu tää lähti. Se lähti kyllä. Hardcore modeja. Hardcore mode heti mennä kompastua. Kyllä se vaan sieltä tulloo takaa. Heitäpä tuommoinen nyt samalla. Se on hyvä, ei tarvii minun heittää. Ihan täällä. Aika tiukka oli kyllä. On kyllä lyhyt paskatuokki. Kuumottavaakaan ei enää toimi. Pakko ottaa lisää sitä. Mutta adrenaliini ja parin hyvän putin jälkeen niin 5/5. Pikkusen on tuolla alaselkähikkiä aika erittyy. Traps. On hyvä. Optimal. Yeah. Ja rollaa myyrät vie. On. Mehtä. Yes. Isot pojat otti johtoaseman pitkällä väylällä. Juopon tiimi heitti 8 ja Pro-tiimi 6. Velttokulli. Optimal. On. Onko jopa paree? En tiedä. Voi vittu, vieläkö joudun kiskasemaan? Ihan hyvä venksy oli tuossa. Siitä sen vaan. On, kato paljon parempi on heti. Ei. No niin. Se ei koskenaan edes niin paljon. Ei oo. Ei ollut. No, tulipahan edes tuohon perkele. Sattuu. Niin Nyt meni. sattuu. Tähän on. Mysteri. On hyvä. Optimal 5/5. Tämä aika lailla ratkaisessa pelissä mennä siis. Laita kahaille. Yes! Näin. Puki lähtee siltä. Tässä se yhden silmän tekniikka. Tää oli vittu haittamassa sissä, niin ei ihan kahvia. Vähän vielä jännitys. Meneehän juoppa omalle paikalle sinne oikealle kohdalle. Turhautunut mies tuli sieltä. Minulle kaikki paine. Siinä on nyt Et on. puttimeistari. No kyllä mäkin. Näkyy jo asennosta, nyt mennään väkisin siis. Yes! No niin, nyt lähtee tämä viimeinen setti. Vittu saatana pilli! Ono, että... Lilja, että... Kato pojille vähän löysää tohon, että meillä on säännössä. Viimeinen reikä ja 3 pisteen ero tiimi Fatmans. Ei vittu! Kato, koftin myö! Kofti. Meillä pystytte. Meillä on chanssi jätkillä voit. Painet löi vittu niin kovasti. Joo, ei se kyllä hyvä ollut tuo okkalujen, kiitos. Sitten kumminkin saattiin paakattua tohon korin alle edellinen heitto. Team Fat, miltä nyt tuntuu? Team Fat tuntuu erittäin hyvältä. Nälkä alkaa tuossa hiljalleen. Eihän me lähdetä kuin Kastlerille. 5/5. Tämänpäiväinen peli Vodka Master Special ja Team Vodka niin pitkään vetivät johossa vaan loppumetreillä ohi kirkkaasti. Eli täydellinen. Eipä siinä muuta.
tyytyväisiä ainakin 2 fanille, ketä sillä kahtoo. En usko, että enempää onkaan.